Tuulia, istuppa nyt paikalles. Nyt istu, kun se koira kävelee kohta ohi. Nyt istut siihen. Kuulitko? Istuppa nyt siihen paikalles. Siihen riviorrelle. Hei. Se koira kävelee kohta ohi, sä et voi häiritä sitä. Istu nyt siihen orrelle. Noniin, nyt oot paikallas siinä hetken. Ihme, että se et muuten reagoinut enempää. Ei se ole vähän. Se oli vähän alallisuus. Niin se on. Niin. Vitsi. Siis ei sitä tarvitse tiskata mitään. Okei, tehdään se uudet. Oota. Joo, oota. Oota. No joo, odota. Oota sekunti.